Tohon se sopisi paremmin. Sano uudestaan nyt. Anni ja Jaajo, kaikkien aikojen show. Onko tämän meidän uuden podcastin nimi siis tosissaan Anni ja Jaajo, kaikkien aikojen Joo, show? mutta se on ihan pienellä siellä se kaikkien aikojen show, ettei siitä tule semmoinen, että on silleen, hei, nyt meillä alkaa podcasti. Se on hauskin show ikinä tai paras show ikinä. Ei semmoista kannata, ei missään tapauksessa. Niin, kun se kaikkien aikojen on vaan se, että muista se oikeasti on ollut, aina kaikkien aikojen pelle. Ja kaikkien aikojen reissu. Joo. Kaikkien aikojen aina jotain. Niin se vaan niin liittyy siihen sun ja mun juttuun, että se on niin kaikkien aikojen. Muistatko se kaikkien aikojen reissu? Kaikkien aikojen pohjanoteras. Joo, näitä on ollut näitä erilaisia. Ja se kaikkien aikojen reissu, sehän oli mahtava, kun se oli se Sakari Kuosmasen kalakukkoreissu sinne Kuopioon, missä pääsi hyppäämään mäkihyppyäkin jonkun selässä ja ajamaan tandemilla. Ja Matti Nykäsen kanssa pääsi hyppää benchiä. Ja sitten on kaikkien aikojen ohjelma Skrigidi ja tiedätkö niin kuin. Joo. Joo, tämä on nyt, jos on kuunnellut meitä aikaisemmin, niin tietää, mistä me puhutaan. Joo, ehdottomasti.